Mä teen nyt tämmöisen poikkeuksen, että mä luen sulle kaksi tämmöistä tekstiä, mitkä mä yksi kerta kirjoitin. Ja ehkä tämä voi jotakin rohkaista. Ja mä oon päättänyt sen, että kun Jumala on antanut jotain runoja tai lauluja, niin mitä niitä sinne pöytälaatikoihin laittaa? Mitä ne siellä tekee? Laitetaan kaikki meidän lahjamme käyttöön, eikö niin? Kaikki lahjat käyttöön Jumalan kunniaksi ja näin. Mutta ehkä tämä jotain voi rohkaista. Tämmöinen runo. Kuin hukkuva laiva oli sisimpäni kunto, mieleni kipeä ja huono itsetunto. Pimeys heitti päälleni kiviä, se horjutti jo valmiiksi elämäni rivejä. Oli elämäni lanka hauras ja heikko, elämisen ilo kuin vanha paha peikko. Tuntui, että häviän tämänkin pelin, katselin elämää ikään kuin selin. Oli sisimpäni tuli jo pelkkää hiillosta, suustani tuli kiron sanoja, ei kiitosta. Mutta juuri oikealla hetkellä ilmestyi hän, joka antoi mulle kalliin elämän. Jeesus kosketti huulia kiron ja toi minulle kadotetun ilon. Hän kosketti myös mieltäni mustaa, siksi nyt näitä sanoja rustaa. Sinäkin voit kääntyä Jeesuksen puoleen, hän tekee eläväksi kuolleen. Hän valmis suo auttamaan on, remontoi sun mielen ja tuo sovinnon. Sitten tämmöinen vielä. Kuljin elämäni pimeimmässä hetkessä. Tuntui kuin pimeys nielisi mut. Olin kuin pieni poika harharetkellä, tietämättä minne tuu. Tunsin kuin veden virta vei mut kauemmas rannasta. En saanut otetta mistään, en edes rannan sannasta. Katsoin kuin vierestä hukun syvyyteen. Kuitenkin uskoin, Jeesus, myös sun hyvyyteen. Et sä koskaan mua hyljännyt, olit aivan vieressä. Tartuit mua käteen ja nostit pimeästä vedestä. Kun katsoin sinuun, näin toivon säteen, se loi ympärilleni valoa. Tiesin sen, minä selviän. Otetaan Jumalan sana tähän. Me ollaan rukoiltu tämän kokouksen puolesta. Kokouksen puolesta ja mä oikein odotan sitä, että me saataisiin kokea semmoista virvoituksen aikaa tässä yhdessä. Ja sitä me tarvitaan, rakkaat ystävät. Ei me jakseta täällä kulkea, jos emme saada välillä juoda purosta raikasta vettä. Ja Raamattu sanoo, että hän virvoittaa minun sieluni. Ja hän johdattaa minut niin kuin sinne vihreille niityille ja virvoittavien vesien tykö. Ja sitä me tarvitaan tänäkin päivänä. Ei me jakseta tätä matkaa kulkea, jos emme saada kokea virvoitusta, eikö niin? Ja siksi me tarvitaan sitä, että Pyhä Henki saisi tehdä niin kuin eläväksi meidän kokouksemme, meidän henkilökohtaisen uskon elämämme. Ja on vaan totta, että Henki tekee eläväksi. Se on vaan tosiasia. Ja kyllä itsekin tietää, kun on ollut joskus syvissä vesissä ja on ollut masennuksessa ja suuren heikkouden valtaama. Mutta sitten kun joku sisar tai veli on vaikka tullut rohkaisemaan, on saanut semmoisen pienen toivon säteen sieltä, että hei, että Olipa rohkaisevaa, että toi tuli sanomaan tollaisen sanan. Paljon me saadaan kuulla semmoista negatiivista, eikö niin? Aina vaan negatiivista ja negatiivista. Jos me katsotaan, niin Raamatunkin lehdiltä me nähdään paljon sitä, että näin se vaan menee, että aika menee pahemmaksi, mutta kuitenkin meidän tulisi myöskin löytää rohkaisua Jumalan sanasta, eikö niin? Ja siksi Jumala haluaa rohkaista meitä tänä iltana. Seurakunta kukoistaa ja kasvaa, mitä enemmän Pyhä Henki saa hallita ja vallita seurakunnassa. Jeesus meni Isän oikealle puolelle ja Pyhä Henki lähetettiin tänne alas olemaan meidän kanssamme aina ja iankaikkisesti. Eikö totta? Raamattu näin opettaa. Nyt seurakunnassa seurakunnan johtajana pitäisi olla Pyhä Henki täällä ajassa, eikö niin? Pyhä Henki pitäisi olla johtamassa meidän seurakunnan kokouksia. Ja Pyhä Henki
tekee sen, että hän kirkastaa meille Kristusta. Te ymmärrätte sen. Ja nyt on tosi tärkeää, että meidän kokouksissamme voitaisiin kuulla juuri ne oikeat laulut, juuri ne oikeat todistukset, juuri ne oikeat henkilöt olisi julistamassa sanaa, pyhässä hengessä tarkasti julistamassa juuri sen sanan, mitä me tarvitsemme tähän hetkeen, eikö niin? Siksi me tarvitaan sitä, että me rukoillaan paljon seurakunnan kokouksien puolesta, niiden puolesta, jotka on vastuussa. Ja me monesti seurakunta menee semmoiseksi rutiininomaiseksi, rutinoitumiseksi. Mutta Jumala haluaisi, että henki tekisi eläväksi meidän kokouksemme. Jumala haluaa, että meidän kokouksissa palaisi Jumalan tuli. Jumala haluaisi, että meidän kokouksissa olisi rohkaisua, lohdutusta ja kehoitusta myöskin. Ja sitä me tarvitaan tänä päivänä todella paljon. Tervetuloa, kiva kun tuli. No, otetaan täällä apostolien teoista 9. luvusta. Täällä kerrotaan, kuinka Saulus puuskui yhä uhkaa ja murhaa. Oli aikamoinen tilanne seurakunnan keskellä. Eli Saulus puuskui yhä uhkaa ja murhaa Herran opetuslapsia kohtaan. Sitten me tiedetään, että hän meni ylipappien luokse ja pyysi täältä kirjettä Damaskoksen synagogille sitä varten, että jos hän löytäisi sen tien vaeltajia, miehiä tai naisia, hän saisi tuoda heidät sidottuina Jerusalemiin. Kun hän oli matkalla, lähestyi Damaskosta, taivaasta leimahti yhtä äkkiä valo hänen ympärilleen. Ja hän kaatui maahan ja kuuli äänen sanovan, Saul, Saul, miksi vainoat minua? Me nähdään tämmöinen tilanne seurakunnan niin kuin keskellä oli tämmöinen todella haastava tilanne. Oli vainot ulkoa päin. Ja nyt me nähdään, että seurakunta varmasti rukoili tulisesti, päivittäin, hetkittäin, että Jumala puutu tähän Saulus Tarsolaisen elämään. Mä vakuutan tämän Jumalan sanalla. Matteuksen evankeliumissa 5. luvussa sanotaan täällä jakessa, muistaakseni 44, joo, 43 ja 44. Täällä puhutaan siitä, että tää sanotaan näin, te olette kuulleet sanottavan rakasta lähimmäistä ja vihamiestäsi. Mutta minä sanon teille, eli Jeesus, rakastakaa vihamiehiänne ja rukoilkaa niiden puolesta, jotka vainoavat teitä. Apostolit, seurakuntalaiset oli kuullut Jeesuksen opetuksen, että meidän tulee rukoilla vainojiemme puolesta. Ja nyt varmasti seurakunta rukoili tulisesti, palavasti, Jumala puutu tähän tilanteeseen. Näytä voimasi, ota kiinni tuo mies, lyö hänet maahan. Anna hänen lopettaa tuo vainoaminen, murhaaminen ja tapattaminen, vangitseminen. Ja niin Jumala kuuli nuo rukoukset ja vastauksena seurakunnan rukoukseen tuo mies nöyryytetään. Ja nyt me ei saada koskaan milloinkaan tehdä vähäpätöiseksi seurakunnan rukousta. Vaan Jumala on säätänyt sen, että seurakunta tulee yhteen. Ja seurakunta huutaa avuksi Herran nimeä. Ja seurakunta taistelee niiden ihmispoloisten puolesta, jotka on meidän lähellämme, jotka on tässä kaupungissa ja aina maan ääriin saakka, eikö totta? Se on meidän tehtävämme. Ja niin me nähdään sitten, että Saulus sokaistuu ja hän menee sitten sinne Damaskokseen. Hänet kädestä taluttaen vietiin Damaskokseen. Ja 3 päivään hän ei nähnyt mitään, ei syönyt eikä juonut. Hän oli paastolla. Ja hän oli niin järkyttynyt ja Jumalan kiinni ottama, että hän oli tämmöisessä tilassa. No sitten me nähdään, että Damaskoksessa oli opetuslapsi nimeltä Ananias. Ihan tavallinen jamppa, Ananias. Ja Herra sanoi hänelle näyssä, Ananias, tämä vastasi, tässä olen Herra. Eli Ananias oli varmaan rukouksessa, kun hän näki näyssä, että Jumala puhutteli häntä. Herra sanoi, nouse ja mene kadulle, jota kutsutaan suoraksi kaduksi, ja kysy Juudaksen talosta Saulus-nimistä Tarsolaista. Hän on rukoilemassa.
ja on nähnyt näyssä Ananias-nimisen miehen tulevan sisään ja panevan kätensä hänen päälleen, että hän saisi näkönsä takaisin. No niin kuin meille aina käy tälleen, tulee vaikka profetaalinen näky meille eteemme, me ollaan rukouksessa ja tulee se, että mitä tehdä, sanonko tämän näyn tai kokemuksen, mikä mulle tuli vai enkö sano, eikö niin? Me joudutaan tähän kamppailuun, kun Jumala on antanut meille armolahjoja vaikka. Uskallanko mennä rukoilemaan sen sisaren tai veljen puolesta, jonka Jumala näytti minulle tai tuli kokemus, että pitäisi mennä rukoilemaan? Ja niin me nähdään tässä Ananiaksenkin kohdalla, että hän vastasi näin, että Herra, olen monelta kuullut siitä miehestä, kuinka paljon pahaa hän on tehnyt sinun tyhillesi Jerusalemissa. Täälläkin hänellä on ylipapeilta saatu valtuus vangita kaikki, jotka huutavat avuksi sinun nimeäsi. Mutta Herra sanoi hänelle, mene, mene. Tämä on ehkä jollekin tänään tämä sana, mene, mene rohkeasti, nouse ja mene. Mene juttelemaan sille naapurille, joka voi olla semmoinen sitruunanaamainen, hapannaamainen ihminen sun elämässä. Mene juttelemaan, mene, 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 mene tänään siunaamaan jotain ystävää. Mene rohkeasti, mene siunaamaan, mene rukoilemaan jonkun puolesta. Sillä hän on minulle valittu instrumentti, aseeni, viemään minun nimeäni pakana kansojen ja kuninkaiden ja Israelin lasten eteen. Minä osoitan hänelle, kuinka paljon hän joutuu kärsimään minun nimeni tähden. Sitten minua siunannut nämä sanat aina. Niin Ananias lähti, ajattele. Ajattele, mitkä siunaukset hänellä olisi jäänyt kokematta, jos hän ei olisi lähtenyt. Mutta hän lähti. Hän meni sisälle taloon, pani molemmat kätensä Sauluksen päälle ja sanoi, Saul, veljeni, Herra lähetti minut. Jeesus, joka ilmestyi sinulle tiellä, jota kuljit, hän lähetti minut, jotta saisit näkösi takaisin ja täyttyisit pyhällä hengellä. Ja heti oli kuin suomut olisivat pudonneet Sauluksen silmistä, hän sai näkönsä ja hän nousi jalkeelle ja hänet kastettiin. Valtavat siunauksen vyöryt lähti liikkeelle, kun Ananias totteli Jumalaa. Ja ajattele, joku sun sisar tai veli voi olla hirveässä ahdistuksessa esimerkiksi, tänäänkin täällä. Ja Jumala puhuu sun sydämelle, mene siunaamaan, rukoile hänen puolestaan. Ja ajattele, sä kamppailet tämän asian kanssa, mennäkö vai eikö mennä. Mutta Ananiaskin meni, hän meni sinne Sauluksen luokse, niin hän Ananias lähti. Ja hän meni sisälle taloon ja sitten hän sai olla siunauksen välikappale, ajattele. Saulus saa näkönsä. Hän täyttyy pyhällä hengellä, hänet kastetaan. Ja niin Sauluksesta tuli Paavali, joka alkoi saarnaamaan evankeliumia siellä, missä hän oli ja eli ja liikkui. Valtava siunaus. Mutta siihen tarvittiin ihan tavallista jamppaa, Ananiasta, eikö niin? Ja nyt me nähdään sitten, että tässä tapahtuu sillä tavalla, että Saulus sitten saa voimaa ja hän alkoi saarnaamaan Damaskoksessa. Ja sitten hän joutuu pakenemaan juutalaisia ja sitten hän menee Jerusalemiin ja sieltäkin hän sitten joutui sitten lähtemään. Mutta tämä on mua puhutellut nyt voimakkaasti tämä jae 31 tästä 9. lukua apostolien tekoja. Täällä sanotaan näin, nyt kun tämä tapahtuma oli tapahtunut, että tämä vaino vähän niin kuin päättyi tältä osalta uskonnollisen maailman osalta se jatkui kuitenkin, mutta niin kuin Sauluksen osalta se päättyi. Niin tässä sanotaan sitten näin, että jakes 31, että seurakunnalla oli nyt koko Juudeassa, Galileassa ja Samariassa rauha. Ja se rakentui ja eli Herran pelossa ja kasvoi Pyhän Hengen rohkaisevasta vaikutuksesta. Vanha käännös sanoo virvoittavasta vaikutuksesta. No, me nähdään nytten. Seurakunnalla oli suuri haaste nimeltä Saulus Tarsolainen. Ja seurakunta niin kuin rukoili lakkaamatta, että Jumala ilmestyisi tässä tilanteessa. Ja niin tapahtui, että vastauksena Jeesus ilmestyi tälle Saulus Tarsolaiselle ja hän tuli uskoon. Mutta siihen tarvittiin opetuslapsi Ananiasta, joka johdatti Paavalin kasteelle ja Pyhän Hengen täyteyteen. Jumala haluaa käyttää meitä, tavallisia janttereita. No,
ongelma poistui ja siitä seurasi rauha. Eli nyt nähdään, että tämä ongelma poistui tästä tilanteesta. Eli Saulus Tarsolainen tuli uskoon ja se ongelma poistui ja siitä seurasi rauha. Ja jos me ajatellaan, että meidän elämässä tai seurakunnan elämässä on syntiä tai riitaa ja riitaa, niin se tulee laittaa kuntoon. Ja siitä seuraa rauha, eikö niin? Ja sen seuraus on rauha, kun me laitetaan synti pois omasta henkilökohtaisesta elämästä. Tai sitten, jos meillä on seurakunnassa riitoja, tällaisia asioita, niin kun me laitetaan ne kuntoon, niin siitä seuraa rauha. Ja voi sitä siunausta, rauhan siunausta. Ja ajattele, se rauha voi lisääntyä. Siellä monta kertaa sanotaan Raamatusta, että rauha lisääntyköön teille Jeesuksen Kristuksen tuntemisessa ja näin poispäin. Ja se rauha voi lisääntyä. Ja se on ihmeellistä. No, kun esteet ja tukokset on poistettu, tapahtuu rakentuminen ja rakentaminen. Ja nyt on hyvä kysymys se, että rakennatko vai hajotatko? Ootko sä rakentamassa vai hajottamassa? Rakentaako sinun puheesi, käytöksesi ynnä muuta seurakuntaa tai sun avioliittoa tai jotain vastaavaa? On tosi hyvä kysyä tämä kysymys. Ja me nähdään tässä, että tapahtui tämä rauha ja sitten tapahtui rakentuminen ja Herran pelko oli siinä rakentumisessa. No sitten me nähdään, että tämä seurakunta kasvoi Pyhän Hengen rohkaisevasta, voidaan myöskin kääntää se elvyttävästä, virvoittavasta vaikutuksesta. Ja nyt me tarvitaan sitä, että Pyhä Henki saisi enemmän ja enemmän virvoittaa seurakuntaa. Pyhä Henki saisi entistä enemmän rohkaista seurakuntaa. Pyhä Henki saisi entistä enemmän elvyttää seurakuntaa, eikö niin? Sitä me tarvitaan kipeästi. Ja meitä tarvitaan myöskin tähän hommaan, oikeasti. Tämä koostuu vajavaisista ihmisistä, seurakunnat, eikö niin? Ja siksi me tarvitaan kipeästi sitä, että Pyhä Henki saa pyhittää meitä. Ja Jumala on meidät pyhittänyt, me ollaan pyhiä, eroitettu maailmasta, palvelemaan Jumalaa. Ja nyt Jumala haluaa pyhittää meitä enemmän ja enemmän hänen kuvansa kaltaisuuteen, eikö niin? Ja on hyvä kysymys. Mä juttelin appiukon kanssa tuossa yksi päivä, ja hän kertoi semmoisen, mä muistan, oliko se Sanni Virnes vai joku, rukoili hänen puolestaan, kun hän oli ihan alkumetrejä uskoon elämässä silloin 70-luvulla. Ja sitten hän oli jotain kipuilijoita asiaa, niin se oli antanut tämmöisen ohjeen, että ajattele sitä, että mitä Jeesus tekisi siinä tilanteessa. Se oli minusta tosi hyvä ohje, eikö niin? Ajattele, mitä Jeesus sanoisi tässä tilanteessa. Ei minun lihani, vaan mitä Jeesus sanoisi tässä tilanteessa. Tai miten Jeesus toimisi tässä tilanteessa. Ajattele niin, toimi niin, mitä Jeesus tekisi. No nyt me nähdään, että Pyhä Henki todellakin niin kuin kasvatti tätä seurakuntaa, koska se sai rohkaisua, elvytystä ja virvoitusta. Ja meidänkin seurakunnat, missä me olemme, palvelemme, mihin me kuulumme, niin Jumala haluaa, että seurakunta kasvaa, eikö niin? Se on Jumalan tahto. Ei Jumala halua, että seurakunta surkastuu ja kuivuu pois ja sitten ihmiset nauraa, että ne sekin seurakunta lopetti siellä. Ei, vaan Jumala haluaa, että seurakunta on elinvoipa, elinvoimainen seurakunta. Ja siihen perustuu nämä asiat, että on rauha, eikö niin? Eli rauha ihmisten ja Jumalan välillä. Se on todella tärkeää. Ja sitten se, että se rakentuu. Me tarvitaan sitä, että seurakunta rakentuu Jumalan sanan ympärille, eikö niin? On paljon seurakuntia, missä ollaan hirveän tunnepitoisia ja vaan fiilistellään, mutta Jumalan sana on perustus, eikö niin? Minkä päältä me rakennamme ja minkä päälle me rakennamme.
Jumalan sana on se kestävä perustus tänäkin päivänä. Ja en mä nyt sano sitä, etteikö me saatais joskus jotain tunteitakin kokea. Kyllä mäkin olen monta kertaa kokenut sen, että Jumala koskettaa ja alkaa itkettämään, kun kokee Jumalan hyvän läsnäolon ja välillä jopa alkaa hymyilyttämäänkin. Joo, sitäkin mä oon kokenut, että ihan hymykin tulee, että jes, että mä oon Jumalan lapsi, mä oon hyväksytty, Jumala on antanut kaikki mun synnit anteeksi, mä oon rakastettu, hän ilolla iloitsee minusta, hän jopa hymyilee minulle joskus, voidaan ajatella näin. Ja mä ajattelen joskus Jeesusta, kun joku sanoi, että ja Jeesus itki. Sehän on totta. Jeesus itki esimerkiksi Jerusalemia, kun se ei tuntenut etsikon aikaansa. Ja Jeesus itki siellä Lasaruksen haudalla ja näin poispäin. Mutta kyllä mä uskon, että jos on rampa noussut tai riivattu vapautunut, kyllä mä uskon, että siellä on ihan oikeasti hymyilty ja iloittu, eikö niin? Ja mekin saadaan iloita ja riemuita silloin, kun meillä on asiat kunnossa Jumalan kanssa. Ja silloin se on parasta, kun on asiat ok Jumalan kanssa ja meillä on asiat hyvin. No me tarvitaan Pyhän Hengen tätä vaikutusta. Ja Pyhä Henki vaikuttaa seurakunnan keskellä ja maailmassa sillä tavalla, että se näyttää synnin, vanhurskauden ja tuomion, niin kuin Raamattu opettaa, eikö niin? Se on Pyhän Hengen tehtävä näyttää ihmisille, että hei, sinä olet syntinen. Sinun pitää tehdä parannus synneistä, kääntyä. Ei niin, että tehdään niin kuin se, oliko se virolainen käännös, Pauli muistaa, se ympäripyörähdys. Joo. Eli mennään tälleen näin ja jatketaan samaa mallia sitten samaa päin. Ei. Vaan meidän tulee kääntää maailmalle selkä ja seurata Jeesusta. Äännetään ihan kunnolla selkä, eikö niin? Seurataan Jeesusta. Eikä vilkuilla sinne taaksepäin, vaan mennään eteenpäin. No, Pyhä Henki uudesti synnyttää ihmisen, eikö niin? Pyhä Henki antaa hengen sinetin meidän sisäiseen maailmaan, että tuo on minun omaisuuttani, tuo on Jumalan lapsi, eikö niin? Me tarvitaan tätä. No sitten Pyhä Henki johtaa kaikkeen totuuteen. Pyhä Henki johtaa kaikkeen totuuteen. Pyhä Henki johdattaa. Pyhä Henki estää. Pyhä Henki antaa voimaa ja täyttää voimalla. Pyhä Henki jakaa lahjoja. Pyhä Henki armoittaa ihmisiä palvelustehtävään. Pyhä Henki on totuuden henki. Pyhä Henki muistuttaa siitä, mitä Jeesus on sanonut. Ja kaikkein tärkein asia, mitä Pyhä Henki tekee, on se, että hän kirkastaa meille Jeesusta. Eikö totta? Ja mullakin on ollut monta kertaa silleen, että on kompuroinut tällä uskon tiellä. On tullut mokattua, on tullut langettua. Kun sä oot rämpinyt tuolla polvilles ja sun katse on tuolla maassa, niin mä jotenkin olen ajatellut sitä näin, että Pyhä Henki tulee siihen rinnalle. Ja kuiskaa mun korvaan, että hei Markus, katso Golgatalle, eikö niin? Katso Golgatalle. Ja silloin kun mä ymmärrän sen, että hei, mä käännyn nyt, mä teen parannuksen tästä synnistä, mikä mun elämään on tullut. Ja mä katson Golgatalle. Mä tiedän, että siellä Jeesus Kristus on kuollut mun syntien puolesta. Se on jotain valtavaa, kun ymmärtää sen, että mä saan uskoa ja luottaa, että Jeesus antaa mun synnit anteeksi, kun me käännymme ehyellä sydämellä hänen puoleensa. Ei sen parempaa ole, kun saa synnit anteeksi. Ja nyt me tarvitaan tätä Pyhän Hengen toimintaa seurakuntien keskellä. Ja mä oon huomannut sen, että esimerkiksi kokouksen vetäjä, mun mielestä kokouksen vetäjän niin kun tehtävä on, se on yksi vaikeimpia tehtäviä. Koska kokouksen vetäjän, me voidaan hoitaa se silleen, että tässä on nyt kaksi laulua, alkurukous, sitten meillä on tossa toi, sitten on tossa toi, sitten on saarna, sitten on toi, sitten sanotaan aamen, sitten mennään pois. Niin kuin tiedätte, ymmärrätte, mitä mä tarkoitan. Me voidaan tehdä se tälleen kliinisesti, oikeaoppisesti tälleen, mutta sitten me tarvitaan sitä, että me voitaisiin aistia Pyhän Hengen, mitä Pyhä Henki nyt haluaa.
Totta kai kokouksessa täytyy olla tietyt raamit ja näin, mutta meillä pitää antaa myöskin vapaus Jumalan hengelle toimia toisella tavalla. Eikö tarvita näin? Ja mä oon huomannut sen, että mitä enemmän esimerkiksi tämmöisissä kokouksissa, rukouskokouksissa, niin kuin kokouksissa, me annetaan sille loppuajalle. Jumalan sana on se tärkein, se sanan osuus on tärkein, mutta Jumala haluaa siellä kokouksen loppuosassa myöskin ilmestyä. Ja jos me ollaan sellaisia, että ei me aleta rukoilemaan, ei etsitä Jumalaa, niin ei armolahjatkaan monesti toimi. Ei ala tapahtumaan moniakaan asioita, jos me ollaan vaan sille möllötellään ja mietiskellään, että no olipas toikin erikoinen kokous, mitäköhän se mahto tarkoittaa ja näin poispäin. Vaan meillä on semmoinen valtava kaipaus ja jano. Niin kuin sillä yhdellä henkilöllä, kun se tuli pyytämään rukousta, niin mä näin, että nyt tuolla henkilöllä on niin valtava jano, että varmasti Jumala täyttää hänet pyhällä hengellä. Ja niin se tapahtui. Ja me tarvitaan semmoista hengelle, niin kuin hengelle kuuliaisuutta, että me voitaisiin kuulla, mitä Jumalan henki tahtoo. Esimerkiksi mua siunaa yksi sisari, joka kokoukseen, herätyskokoukseen niin valitsee lauluja tai rukouskokoukseen. Niin hän ei tee sitä silleen, että otetaan tosta, niin no olisiko toi nyt hyvä? No katsotaan tosta noin, otetaan toi nyt. Ei vaan hän rukoilee, että Jumala, mitkä olisi oikeat laulut? Me voidaan totta kai toimia toisellakin tavalla, mutta hän toimii tällä tavalla. Hän rukoilee Jumalaa, että mitkä olisi ne oikeat laulut. Ja ajattele, kun siinä kokouksessa tulee juuri oikea laulu. Esimerkiksi yksi kaveri oli pistänyt merkille, että jos lauletaan tuhlaajapoika vieraalta maalta. Te muistatte varmaan sen vanhan laulun. Niin hän oli päättänyt jo, että hän tappaa itsensä. Mutta jos se Jumala, tämä laulu soi siellä kokouksessa, niin hän tietää, että hän voi vielä tulla Jumalan luokse. Ja niin tapahtui, että kokouksen laulun vetäjä oli kokenut, että pitää laulaa tämä laulu. Ja ajattele, siinä selvisi tämä mies ja hän löysi Kristuksen uudelleen omaan elämäänsä. Me tarvitaan tällaista. Ja me monesti rutinoidutaan. Mä tiedän omasta elämästä, että kaavoitutaan ja rutinoidutaan. Mutta me tarvitaan semmoista, oikein semmoista niinku tuoretta Jumalan kosketusta, eikö niin? Ei vaan jotain semmoista, että silloin 27 vuotta sitten, silloin kohtasin Jumalan pyhän hengen. Ei vaan tänään, tässä ja nyt. Ja se ratkaisee se jano oikeasti, kaipaus ja jano. Että Jumala, mä tarvitsen sinua, mä kaipaan sinua. Ja Jumala haluaa täyttää. Jumalalla on ehtymättömät lähteet. Ehtymättömät lähteet. Se ei ole niin, että joskus kerran kauan sitten sain kohdata. Tänään. Tänään on pelastuksen päivä, mutta tänään on myöskin sen päivä, että me saadaan laittaa asioita kuntoon. Ja jos ei sulla ole mitään kuntoon laittamista, niin pistä kuule töpselit ylöspäin ja virtaa tulee. Oikeesti. Jumala haluaa täyttää ja antaa voimaa meille. Eikö niin? Ja meillä pitäisi olla semmoinen asenne, että lisää Jumala. Lisää. Oikealla tavalla. Ettei me tyydytä vaan siihen, että meillä on ihan hyvää ja meillä on tälleen. Ollaan iloisia siitä, että Jumala on vaikka antanut hyvän ajan. Ollaan iloisia siitä. Mutta kyllä meillä pitää olla jano, että Jumala, mä tarviin sua enemmän ja lisää, Jumala, anna sieluja, usko sieluja, täytä hengellä, anna armolahjojen toimia, anna Jumalan valtakunnan menestyä, laajeta ja levitä, eikö niin? Näillä sanoilla halusin meitä siunata ja haluan rohkaista meitä etsimään Jeesusta, etsimään hänen johdatusta meidän elämään, seurakunnan elämään. Etsimään pyhän hengen alueita. Pyhä henki haluaa käyttää ihan jokaista jäsentä. Ei niin, että joku erikoisvoideltu ihminen on saanut Jumalalta jotain, vaan hän antaa ihan tavallisille jampoille, mammoille lahjoja, että me voidaan käyttää niitä seurakunnan rakentamiseksi, eikö niin? Ja siksi rukoillaan nyt Herraa, ja jos sä kaipaat Jumalalta sitä, että hän koskettaisi sua, niin me voidaan jopa tehdä niinkin radikaalisti, niin kuin joskus aikaisemmin ollaan tehty.
kauan sitten jossain kokouksissa ja seurakunnissa rukoiltiin ihan polvilla. Me voidaan jopa mennä polvilleen tai me voidaan olla pystyssä. Ihan vapaa on asento, mutta rukoile sydämestäsi. Jos sulla on jotain sisarta tai veliä vastaan, jotain, sovi se asia. Jos sulla on kiitosaihe, niin kiitä ja ylistä, eikö niin? Nyt me tehdään niin, että rukoillaan tässä yhdessä. Ja mä voin aloittaa ja osallistutaan jokainen tähän kokoukseen, eikö niin?